Moi taas! Tulin jatkamaan tätä pelaamista, niin. Mutta joo, jatketaan tästä sitten heti sitten vaan, ei tässä puhu sen enempää. Ja paitsi sen asian sanoin, että ostin tuossa ton tämän New and Tastin, tämän Oddworld New and Tastin, mutta valitettavasti se oli aika raskas mun pelikone, anteeksi, tietokoneelle. Mutta sanotaan näin, että kyllä sitä pystyy pelaamaan silti, mutta jouduin aika paljon näitä asetuksia muuttamaan. Tai lähinnä resoluutiota joudun pienentämään. Mutta ei se haittaa. Mieluummin mä pelaan hyvällä laadulla, eikä anteeksi huonolla laadulla ja vähemmän tökkimistä kuin hyvällä laadulla ja tökkimistä. Okei. No niin, siinä meni tommonen. Kuumatta. Eiköhän meni ihan varmasti oikeaan suuntaan. Joo, moro. Ei täällä ketään. Ei täällä näitä paikkoja, mihin pääsee piiloon. Et sä mua nähnyt. Mitäs varmaan muuten vääntää näistä kaikista? Sokee. Aina pitää yrittää. No. Kyllähän tästä opii jotain. Poro. Joku mene sinne vaan. Sitten uudestaan. Täällä on yksi. Mä en tiedä mitä ne tekee. Ei se varmaan laskee tuon alas. Pidetään. Joo, ei täällä ole ketään. Tule pois. Vielä yksi. Hyvältä näyttää. Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Joo, on hälytys, mutta... Holy shit! Holy shit! Holy shit! Oh my god! Jaa, se oli tommonen. Kävi hassusti. No, jatketaan eteenpäin. Jaa, mä pääsin pois sieltä jo. Mä pääsin tänne. Tuliko montakin... tapettua? Jaa, okay. Ei siellä ollut kolme. Kuollutta nyt. Mutta ei se haittaa mitään. Joo. Joo. Ei oikein muistanut, tai ehtinyt hypätä. Osattais vähän enemmän vauhtia. Onks täällä jotain? Holy shit. Mä näen tän ensiks, mitä täällä on.
Täällä on joku tämmönen. Eikö ei sieltä pääsekään? Ihme viidakko. No, mä tälle ennenkin ollut. Mut ei tää niin, niin paha varmaan kuin se aavikko. Mä en tykkää oikein sitä aavikko, tai sitä aavikko tapasta. No joo. Onkohan mä ennen koskaan tätä tehnyt? Mä en muista. Ja mä sitten meneekö mä oikeaan suuntaan? Vähän vaikuttaa tutulta nyt kyllä. Mihin tää vie? Ei mihinkä. Okei. Okay. Mitä sinne sanotaan? Long ago, the squatter spirit before it's too late, he most, ja... En tiedä mitä sinne sanottiin, ei jaksa lukea. Tota, mä luulen, että tuolla on kuolema. Mä kuiksautan tähän, koska mä tuun kuolemaan todennäköisesti. Tai sitten en. Mitä ihmettä? Siinä ei ollut noita muruusia. Okei, toi on tommonen. Miten, mihin tuolta sitten pääsee? Onks tää niinku takas? Ei. Ihme paikka. Vois lopettaa näitten kattomisen kokonaan, ei tää hyödytä mitään. Vaikka nyt noissa onkin tietoa, mut... Okei, mennään alas sitten. Onks täällä mitään muuta kuin tietoa täällä paikassa? Oi ei. Siinä on mun parhaat kaverit. Alright. Tällä ei pääse alas, tällä pääsee vaan ylös. Joten me menemme ylös. Ja sitten mietimme, että... Jaa, oliko niistä pakko sitten painaa, että nämä ovet sai auki? Tai tän oven. Joo, mennään nyt tänne. Tää on tutun näköinen paikka, tää kuiksaville. Täällä on näytössä tänne konekyväriä, eikö se ookin? Ei sentäs. Ahaa, tänne tullaan pelastaa näitä. Miten vaan pelastaa noin? Mä en meinaa päästä takas muuten varmaan. Mitä siinä nyt oikein lukee? Tää on ihan outo. Mudoku's princes are sick from Bilber. You must complete the quest of the Mudoku spirits to heal them. Return here after you have completed the Mudanche and Mudavouts. Se pääs on hieno homma. Et kysymys kuule, pitää vähän pois täältä. Thank you.
Mennäänkö turpaan? Missä se sori on? Tää on pitänyt sori olla. Tää on mitään soriaa. Wait, hello, well, wait, where? Eikö se iskaan sympati, mutta... Ei toi on sori. Kai. Tämä laite ei toimi. Lähdetään pois sitten. Mä en voi pelastaa noita. Swimper! Your first quest will be complete. Will be complete when the spirits of young archers are released from Pondaki. Then we'll help you heal your friends. Tajuu sen melkein. Tai no. Ei. Tänne piti mennä. Mitä hemmettii? Siis mitä eläin? Sama paikka. No. Pitäisiköhän mun sitten mennä noista lintuporteista sisään? Ehkä. Katsotaan. Varmaankin, koska ei tää niinku mitään muuta näitä ole. Mä olisin kyllä sanonut johonkin muuhun paikkaan sittenkin. No ei vaan, tää on ihan ok paikka. Täällä voi olla vaikka mitään vaaroja. Onks tästä? Ei pääse. Vain yksi ovi. Tää on vaarallista, että vois kuiksa vettä. Nimenomaan. Tää on vaarallinen. Teinköhän mä jotain väärin? Ei ne tänne voi päästä. Fleech. Fill a leech. Don't step on slugs. They are dead. Slugs. They are dead. Hieno homma, mutta... Tänne pitää mennä. No jos en mä astu niitten päälle, niin en mä pääs eteenpäin. No. Olis pitänyt varmaan päät. No. Kuinka mä pääsit tänne? Sillä oli seinä varmaan. Ne heräs kuitenkin. Ehkä musta hiipiä. Tää vaikuttaa jännältä. Holy shit! Ne osaa tehdä jotain. Onkohan tuolla sitten joku
aave. Eikö spiri. Ghost traps are private property. Slapping traps to release. No siinä tapauksessa minä hakkaisin rikki. Noin. Ja yksi tehtävä tehty. Kuinka sovitetaan tähän? En tiedä mitä pitää tehdä, mutta... Tää ei oo kauhean mukava. Niistä tulee siellä kauheita syöjiä noista. Syö kokonaisena meikäläisiä. Lisää. Nyt niitä on kaksi. Eli ilmeisesti mun ei tätä toista vehiä tarvitse vääntää. Tai en mä tiedä tarvii. Ei onnistunut oikein, piti... No ton voidaan vetää ihan tolleen. Ai ja niitä pitää molempia vääntää siis silloin. Alright, asia silloin. Ei toisin sanoen... Holy shit! Voi, ei! Onko nää vaikeita, jos vaan on tarkoitettu sillä, että noista niinku ehtii... Vai just jos vain, voi ei. Täällä on jotain ihme rinkuloita, mä en toivottavasti niistä pidä vääntää. Todennäköisesti mun olisi tullut vääntää niistä, mitä tiedä väärässä järjestyksessä. Mistä olisi sanoa, miten ne vääntää? Tai täytyy testata. Jep, niistä pitää ensiksi vääntää. Voi vittu! Ei hyvin mennyt. Okei, tänne. Noin. Äkä olko ne aggressiivisia. Mä en tehnyt mitään. Rescue ringed spirits to get immunity. Rescue ringed spirits to get immunity power. Upon receiving power, chance to disappear. Why not it last forever? Fine. Tuolla näyttää sillä on ovi. Oh my god. Ja tässä joka tapauksessa pakko mennä kyykselle. Mä en olekaan hyvä. Damn! Niillä oli nälkä. Jaha, no tolleen varmaan mitään merkitystä, onks tuhdilla vai?
Miten mä nyt tonne pääsen? Näyttää hyvin, jos joku satana ovi. Joku ei siinä ole. On siinä varmaan joku ovi, mutta... Onneksi ne ei pääse tänne, voidaan kiinni. No tosta nyt ei ainakaan pääse tonne, jos tosta tonne pitäis mennä, niin... Kyllä sanoin, että voi jumalauta. Vai semmonen? Semmonen paikka. Mitenköhän mä mukaan olisin voinut ton näkymättömyyden tosta ottaa? Hei, mä kusin tän nyt, mun pitää... Ei. Tosta. Piti mennä. Mä en tiedä, tarvitsen näitä näkymättömyyttä oikeesti mihinkään. Kyllä se vois käyttää, ei sitä varmaan mihinkään muuhun tarvi. Jos mä otan näin, että... Jos mä menetän sen, sitten mä menetän sen, mä uskon, että mä tarvin sitä. Sen näkymättömyyttä tarvittu. Sen mä tiedän. Joo, mä menetin sen. Ei toisin sanoen... Sen olisi voinut käyttää ihan hyvin. Tää on tämä paikka. Ei tätä pääsekö niitä kavereita pelastaa täältä kautta sitten. Mä vähän luulin, että täältä olisi päässyt. Mutta ei näe en mä. Mitä ihmettä, tätä hyppäs... Jaa! Tänne. Tänne. Täällä on pulloja. Näyttäis olevan kyllä pääkalloja. Scary! Onks täs? No jäänet ei lupaa hyvää. Vähän pelottaa jo. Ah joo. Tää ei varmaan toimi. Joo, jätän katso jos ei oo pakko. Jää nyt, oi ei oo täällä ensin. Ei mulla vielä mitään hätää. Onko täällä joku salari? Ei.
Kyllä, pitäisi olla ilmoitus sitten, jos on. Tänne minä haluaisinkin mennä. Ettekö tänne tuu? Pitäisikö mun mennä tänne sitten? Jaha, täältä näkee mukavasti maisemaa. Tästä pääsee tänne. Mä luulen, että... Käsi lukee. Riskuping, version, ihmisen, jaa, tää on sama. Just. Tossa tarvittiin näkymättömyyttä. Selvästikin! Tonne en mene, siellä voi vaikka mitä. Okei. Okay. Käydään täällä ensiksi. Don't feed the leeches. Yeah, why let's be big eaten. Mä menin ihan putkeen. Mä en sit tiedä, pitäisikö tonne mennä. Ups. No. Piti tai ei. Nyt se on tullut testattu ainakin, että sinne ei kannata mennä. Ja mä taas en tiedä, pitäisikö tonne mennä. Pysin taas väärässä kohdassa. Jääköhän noin tähän? Ei! Ei taas! Jaa, ei sitä pääsekö hyppäämään. Ei, ei. Oot seti sanonut. Ei, ei! Just pääsee olla. Jaaha! Ei tarvita just mennäkään. Miten tuosta nyt pääsee? Oliko näin? Tuurilla jotenkin. Sit käy kilimetti, että pääsee. Okei, tänne kuuluu siis mennä. Onks täällä jotain? Ei. Okei, niitä on kaksi. Ah.
jatkuu. Tonne ei kuulu mennä. Tänne. Ei! God damn it! Tän sai valtaansa, mutta jos on sinne ongelma, että... Myöskin, että... Onks ne saa valtaansa? Mitään paikkaa, mihin noin ei pääsisi. No oikeesti niin mä. VTF! Tää ei oo enää kivaa. Mä tulen tähän siitä savettaa, ko... Vaikka tähän. Sieltä tuli vastaan. Saa tulla tänne, saatana! No. Miten mä nyt tommosen valtaan jota? Sieltä tultiin jo, vaikka ei ollut paikallakaan. Goddammit. Jos ei toi heitä mua minnekään hyvään paikkaan, niin vähän uisi tässä. Tuosta vivusta. Oikos yks ovi? Tää on mukava paikka. Please! Mun pitäis päästä tosta vielä takas. Tuli tässä mieleen, että vaikka mä pääsin sen takas. Eiku hemmetti. Tosta ei pääse ylös. Jos mä tallentan huonoon paikkaan tai jotain. Olkaa siinä. Tää nyt meni ihan suunnitelmien mukaan tämä.
Ei vaan nyt ihan oikeesti hei. Mistä toi tuli? Mä en nyt vaan niinku... Mä en niinku pääse mihinkään. Joo, katsotaan vaan. Yritän nyt tässä jotain tehdä. Jou. Tää ei nyt oikein pelitä tää homma. Ei tää näin bugin voi olla, että niinku pääse pois sit enää. No voi tää olla. Vähän vaan ihmetyttää. Ei tää nyt meni ihan putkeen. Jotain mun pitäis tehdä tolle. Oh, nyt teurastettiin. Tajusin kyllä jotain, mutta... Tässä tuli joku punainen juttu. Äsken kun mä tein.
lähti sinne tappamaan. Ette nyt sinne mene. Tää on vähän hankalampi juttu, kun näin niin oikeesti ei mitään voitais tehdä noille. Ja tässä joku hyöntä täytyy olla. Joku hyöntä tosta pitää olla, kun tää saa tää. Kuinka ruudun päähän toi siis menee? Tässä ei ole yhtään mitään. Ei noin! Ei noita voi tappaa. Mä en oikeesti niinku enää keksi, multa loppuu kiinni tässä. Tää oikeesti vaikuttaa todella mahdottomalta. Vasika päästä pois täältä. Varsin kiinni. Koska ei yhtään tiedä mitä pitää tehdä, jos noita ei voi tappaa. Jos pitää ne lukkee niitä tekstejä. Tuolla on joku teksti todennäköisesti.
pysty tappamaan kuitenkin. Se ei vittu auta mua. Yhtään. Mä en pääse eteenpäin. Puhu tolle, auta mua. Ihan sama, on menettänyt kaikki ja mun on pakko tallentaa johonkin. Okei, okay, niin sittenkin se yhden liikaa. Tästä on nyt hyvin ehtinyt, jos ihan rehellisiä olla. Ehkä. Vaikka toi on tuolla. Häkis. Ei ehdi millään. Ei millään voi ehtiä. Paitsi tietysti, jos siinä pitää. No. No tästä ei edelleenkään pääse minnekään. Aloittais vaikka kuinka kauan tässä samassa kohdassa. Ainoa mitä tänne tulee, niin on noita matoja. Tää on toivotonta. Ei tässä näissä peleissä tämmösiä bukeja saa olla, ettei niinku pääse näin takaspäin. Ei tää pääse tästä ylös. Ja se on ihan ymmärrettävä, ettei se pääse, kun se on korkea, mutta ton saa valtaan sotettua. Kääk! Miksi mä voin tehdä mitään? Arr.
Aika iso hyppy tälle, kyllä. Kieltävättä, mut... Vitu sama. Ei voi mennä näin paskasti. Joo. Mä luulen, että tää video loppuu tähän kohtaan, koska ei tästä tuu yhtään mitään. Joo. Turhalta pitkittää enempää. Kiitos kun katsoitte. Morjesta.